Tässä medikalisaation haavat tapahtuman toisessa keskustelussa äänessä ovat transaktiivit. Transihmisille medikalisaatio ei ole historiaa, vaan nykypäivää. Suomessa lääkäreillä on paljon valtaa monien transihmisten elämään. Lisäksi Suomen vanhentunut translaki rikkoo transihmisten ihmisoikeuksia. Transihmisten moninaisilla joukolla on hyvin erilaisia suhtautumistapoja medikalisaatioon. Keskustelussa transihmisyys käsitetään laajasti, ja se sisältää myös muunsukupuolisuuden, monisukupuolisuuden ja sukupuolettomuuden. Tervetuloa seuraamaan keskustelua B. Transihmisten medikalisaatio Suomessa. No niin, tervetuloa jatkamaan keskusteluita sateenkaari-ihmisten medikalisaatiosta Suomessa. Ja tässä transihmisten medikalisaatio Suomessa keskustelussa meillä on monipuolinen transasiantuntijoiden ryhmä, joilla on paljon asiantuntemusta ja moninaisia näkökulmia teemaan. Ja uusille keskusteluille vielä esittäydyn itsekin, eli olen Kerttu Tarjomo ja fasilitoin tätä toista keskustelua. Mutta esitellään meidän keskustelijoita. Ensimmäisenä Pii Anttonen. Meillä on pitkän linjan transaktivisti ja vertaistukitoiminnan fasilitoija muun muassa. Ja tällä hetkellä Pii toimii Trans ry:n hallituksessa. Pii on myös sarjakuvan tekijä. Sitten toisena meillä on mukana Helena Holopainen. Helena on tällä hetkellä aktiivinen Trasekin hallituksessa. Trasekhan on aloittanut toimintaansa nimenomaan transihmisten potilasjärjestönä, joten sieltä sitä näkökulmaa medikalisaatioon on varmasti hyvin pitkältä ajalta monipuolisesti. Sitten kolmantena meillä on mukana Tanja von Knorring. Tanja on tällä hetkellä Transfeminiinit ry:n puheenjohtaja ja hän on toiminut useissa sateenkaari- ja transjärjestöissä vastuunkantajana ja on myös toiminut aktiivisesti kansainvälisesti transihmisten oikeuksien puolesta. Sitten meillä on vielä mukana Santra Rinne. Ja Santra on sateenkaaripsykologi, joka on siis koulutettu psykologi ja opiskelee myös psykoterapiaa ja katselee sitten transihmisyyttä myös ammatillisesta näkökulmasta ja toimii tällä hetkellä Terapeutalla Kuussa. Mutta lähdetään tähän keskusteluun. Ja tuossa Kauran insertissä tuli esillekin, että vaikka tässä keskustelun otsikossa on käytetty käsitettä transihminen, niin me ymmärretään, että tässä keskustelussa käytetään sitä hyvin laajasti ja niin, että se kattaa ei moninaiset trans- ja ei-binäärit identiteetit. Mutta äskeisessä keskustelussa, päivän ensimmäisessä keskustelussa puhuttiin siitä, että mitä medikalisaatio on, mitä se tarkoittaa. Mutta mikä on toivottua ja toisaalta mikä on ei-toivottua medikalisaatiota, kun puhutaan sukupuolen moninaisuudesta? Helena, vastaisitko sinä? Johan toki. Toivottuna medikalisaationa mä näkisin nimenomaan meille transihmisille suunnitellut ja suunnatut hoidot, jotka auttaa meitä voimaan paremmin ja toimimaan yhteiskunnassa tasavertaisina ihmisinä ja että me tullaan nähdyksi omana itsenämme. Sitten taas hyvänä esimerkkinä ei-toivottuna medikalisaationa on nimenomaan translain lisääntymiskyvyttömyysvaatimus ja se, että niin kun meiltä vaaditaan kumminkin lääketieteellinen diagnoosi ja pitkä lääketieteellinen prosessi, että me saadaan meidän juridiset sukupuolimerkinnät korjattua henkilötietoihin, joka on hyvin haastava prosessi tällä hetkellä, kun meillä on sukupuolitieto sidottuna henkilötunnukseen ja se on vielä laissa sidottu, että pitää olla lääketieteellisiä hoitoja käytynä, että sen saa korjattua.
Hyvä. Kiitoksia. Miten Santra, sä teet myös työksesi, toimit psykologina, niin miten transihmisten tai laajemmin sukupuolen moninaisuuden tämmöinen ei-toivottu medikalisaatio eli patologisointi näkyy psykologiassa tänä päivänä? Minkälaisia näkökulmia siihen on? Nyt me ei taideta kuulla Santraa. No niin, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Sateenkaaripsykologina on itsekin sateenkaari-ihminen ja psykologi. On monisukupuolinen ja moniseksuaalinen myöskin. Mä näkisin, että medikalisaatio niin kun, näkyy toisaalta, että on niitä myönteisiä puolia, toimintamahdollisuuksia, joita se avaa, että voi saada tarvittavia hoitoja. Mutta sitten toisaalta on se patologisointipuoli, eli leimaaminen. Ja tässä niin kuin historian saatossa tavallaan se, että on niin kuin kriminalisoinnin kautta mennyt patologisointiin ja sitten marginalisoidaan niin kuin sitä kautta, että on leimattu aikaisemmin hulluksi, sairaaksi, poikkeavaksi, millä tavalla sitten voidaan myös niin kuin vaientaa, tai jos ajattelee sukupuoli-identiteetin häiriö, niin kuin diagnoosia, joka ollaan kyllä poistumassa sieltä niin kuin tautiluokituksesta ja siirtämässä sitten mielenterveyden häiriöiden osalta toisaalle. Mutta jotenkin se niin kuin jatkumo ja historiakin siinä niin tuo sitä niin kuin ongelmallisuutta myöskin siihen, mikä niin kuin heijastuu sitten nykypäivänä, että pidetään jotenkin epänormaalina ja sitten toisaalta voi olla myöskin toivetta, tai se on usein semmoinen yksi asia, että mitä käsitellään niin kuin normaaliutta ja epänormaaliutta esimerkiksi. Ja psykologin niin kuin koulutuksessa niin teoriat, sekä psykologiset että psykiatriset teoriat, niin on aika siis ja heteronormatiivisia. Että jos ajattelee, niin mäkin olen sateenkaari-ihmisenä ja transihmisenä, monisukupuolisena, niin mulla on ollut se tietty näkökulma sen niin mun opintojen ajan, että on opiskellut myöskin sukupuolen tutkimusta ja Saksassa on suoraankin tarjottu onneksi myös sellaisia kursseja kuten Race, Gender and Racism, ja missä on sitten tarjottu tavallaan suoraan semmoista näkökulmaa, jossa on mahdollisuutta toistaa niin kuin cis- ja heteronormatiivista sukupuolijärjestelmää myös toisin ja nähdä se toisin ja tehdä enemmän sille tilaa. Että myöskin vielä jos palaa niin kuin psykologina, sateenkaaripsykologina tuohon niin kuin normaalikäsitteeseen, niin se suhtautuminen medikalisointiin on sillä tavalla niin kuin ristiriitasta, että toisaalta haluan sanoa ja olen sitä mieltä, että sukupuolen moninaisuus ja seksuaalisuuden moninaisuus on tervettä. Ja niin kuin, sitten taas toisaalta se, että mitä se niin kuin, mitä kaikkia sivumerkityksiä siihen normaaliin tai epänormaaliin historian kautta on liitetty, niin jotenkin myöskin sen purkaminen, että onko se sitten niin, että kyse on jostain, että tavallinen yleinen olisi niin kuin toivotumpaa ja terveempää, vai voiko myös ajatella, että yleinen tai erityinen harvinainen voi olla myös rikkautta, niin kuin erilaisuus on rikkautta ja myönteinen asia. Kiitos. Kaiken kaikkiaan myöskin se, että transihmisiä on erilaisia, niin mä ajattelen, että se on meidän kaikkien etu, mitä enemmän tulee tilaa. Hyvä. Kiitos. Jossa tavallaan tuli esiin tämmöinen niin kuin toisenlainen narratiivi tai ajatus siitä, että vastaan sit sitä patologisointia, mikä on ollut vallalla. Mutta miten transihmisten patologisointi näkyy yhteiskunnallisessa keskustuksessa tällä hetkellä, Tanja? Nämä on paljon julkisuudessa tällä hetkellä. Transihmisyys, ihmisille tärkeät asiat. Joo, kiitos. Tähän on ihan
laaja kysymys. Ja ajatellaan sitä yhteiskunnallista keskustelua, niin se on hyvin polarisoitunut itse asiassa mun mielestä tällä hetkellä, ainakin niiden liikkeiden osalta, jotka yrittävät kaikin tavoin tuoda esille desinformaatiota ja pyrkiä vaikuttamaan siihen, että meillä ei olisi niitä oikeuksia, joita me nyt ainakin varmasti niin kuin useimmat tässä paneelissa ja tuolla yleisössä tietävät ajamme. Ja mä näen tämän itse asiassa aika laajana ilmiönä, sitä on Euroopan horisontolta tullut nähtyä, miten tämmöinen anti-gender-liike nostaa voimiansa ja pyrkii vaikuttamaan maakohtaisesti. Huono esimerkkejä meillä on tuossa Itä-Euroopassa, Unkari ja Puola ehkä kärkiesimerkkeinä, mutta kyllä myöskin meillä näkyy tämä. Ja se tietysti tulee myös siihen, täytyy muistaa, että tämä ei ole ainoa näkökanta tähän, vaan myös meillä on sellainen perinteinen stigmatisointi ollut koko transhenkilöille, ja se näkyy edelleenkin aika voimakkaasti meidän varsinkin meidän yhdistyksen vertaistukitoiminnoissa, että on hyvinkin yksinäisiä henkilöitä, kun lähiomaiset jättävät ja pitävät sitten hulluna tai jotain vastaavaa henkilöä, joka lähtee prosessiin, niin kyllä meillä on niin valtava työ kehittää edelleen tätä ihan yleisellä tasolla tietoa transhenkilöistä ja transhenkilöiden oikeudesta. Et sitten kun lähdetään sitten puhumaan tätä medikalisuutta päivän asiaa, niin siinä tulee huomattavasti enemmän. Mutta ehkä tämä on niin semmoinen päällimmäinen näkökulma tähän näin. Ja tavallaan nämä liittyy yhteen keskenään. Että myös sanon tuosta myös, että kun Julian Honkasalo edellisessä paneelissa totesi, että miksi meistä on tullut medicalision intervention kohteita, niin siitä on juuri kysymys, koska nykyinen translainsäädäntö ja hoitoasetus jo ylimedikalisoivat meidät, niin myös silloin se vaikuttaa myös sitten suureen yleisöön ja tähän yhteiskunnassa käytävään keskusteluun. Ja varmasti myös tässä on nähty jo tämän ihan sekä kansalaisaloitteen että nyt asetetun translainkin komitean osalta, että näitä yritetään vaikuttaa puoluetasolla jo eduskunnassakin, että ei saataisi niitä oikeuksia, erityisesti nuorille, joita pitäisi olla. Tämä on hyvin laaja kysymys. Kyllä tässä on todella paljon oikean informaation jakamiseen työtä. Kiitos. Tämä tosiaan tällä hetkellä transjärjestöt ja muut toimijat tekee hartiavoimin, saa tehdä töitä, että voidaan ottaa sitä ikään kuin sitä keskustelua, joka on hyvin medikalisoitu, jossa näkyy vaikuttaa patologisointi hyvin syvästi, niin että pystytään puhumaan transihmisten ihmisoikeuksista toisenlaisina asioina, kuten oikeutena itsemäärittelyyn ja laajemmin. Mutta minkälaisia sitten kokemuksia trans- ja ei-binääreillä ihmisillä on heihin kohdistuvasta patologisoinnista? Pii. Hyvin kaikenlaisia. Siis edelleenkin monesti tulee esiin ongelmallisuutta esimerkiksi seksuaalisuuden ja sukupuoli-identiteetin yhdistämisestä tutkimusjaksoilla Transpolilla. Siellä minultakin aikoinaan kysyttiin paljon omasta seksuaalisuudestani ja se, että mulla ei erityisesti ollut sitä, niin pidettiin esimerkiksi hyvin ongelmallisena. Näitä kuulee edelleen niin kuin groteskejakin asioita, että kysytään, että no miten sä masturboit ja mitä sä ajattelet, kun sä harrastat seksiä ja tällaista, jotka ei niin kuin liity, on niin kuin lähtökohtaisesti on äärimmäisen loukkaavia kysymyksiä jo sinänsä, mutta niin kuin, niillä ei ole edes mitään tekemistä asian kanssa. Ja mitä tulee niin kuin ei-binääreihin ihmisiin, muun sukupuolisiin, sukupuolettomiin, niin mehän joudutaan sukkuloimaan hyvin binääriolettavassa järjestelmässä, koska laki, joka on asetettu alun perin vuonna 2002, on tietysti ollut sen ajan kompromissi. Niin se tarkoittaa sitä, että siellä on
se heijastelee sitä aikaa ja sen ajan poliittista tilannetta, niin se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi minä saadakseni dysforiaani tarvittavieni hoitoja muun sukupuolisena, niin mun täytyy sanoa, että joo, mä olen erittäin binääri. Tätä en tietysti suosita kenellekään, ja muutenkin niin kun ei ole idea se, että mennään transpolille ja sitten annetaan joku väärä kuva itsestä, ja ei se mullakaan ollut niin kun täysin väärä. Mutta se, miten se koko järjestelmä ja se medikalisointiprosessi on tällä hetkellä rakennettu, niin se laittaa ihmiset siihen asemaan, että meidän täytyy koko ajan laskeskella, että mitä me tarvitaan siihen sen dysforian hoitoon, mikä meillä on. Ja se toinen, mikä on aika iso, on se, että tällä hetkellä siellä tutkitaan nimenomaan niin kuin hyvin siitä lähtökohdasta, että sä haluat jotain ja me yritetään kehittää, että miksi ei ole hyvä antaa tätä, mikä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että jos sulla on mielenterveysongelmia, niin se on usein syy lykätä tai viivästää tai hidastaa sitä prosessia, eikä siinä ollenkaan oteta huomioon sitä, että no ehkä se huono mielenterveys voi johtua siitä, että koska sulla on vahvaa dysforiaa, ja se on tietysti toive, että nyt uusi translaki ja sitten myöskin DSM-11, niin koska se keskittyy enemmän nimenomaan dysforiaan eikä mielenterveysdiagnoosiin, niin toivotaan, että se korjaa sitä. Joo, kiitos. Tuossa tulikin hyvin esille nämä eri medikalisaatioon liittyvät eri diagnoosit, eli transihmisyydestä ei-binäärit identiteetit on eri. Siellä lääketieteen sisällä on erilaiset diagnoosit ja niillä on erilaisia seurauksia. Olisiko tästä teillä muilla vielä? Haluaisitte kommentoida, miten tämä ilmenee ja mitä siihen liittyy? Siellä oli Tanja ja Santra. Näinkö oikeassa? Santra taisi olla ekana. Okei. No Santra ja Tanja sitten siinä järjestyksessä. Mutta taas vähän, henkilökohtainen on poliittista, niin kuin kaikki on poliittista mun mielestä, eikä se tee sitä yhtään vähemmän totta. Transgender on semmoinen niin kuin käsite ja itsemäärittely, johon mä oon silloin, kun mä oon siitä lukenut ensimmäisen kerran melkein parikymmentä vuotta sitten, niin mä opin sen niin kuin ensisijaisesti poliittisena käsitteenä, joka ei ollut sidottu sillä tavalla suoraan niin kuin diagnoosiin, minkä vuoksi mä koin sen niin kuin siinä kohtaa omakseni. Mä oon ollut semmoisessa keskustelussa mukana, missä on käsitelty ja määritelty, kerrottu näistä kriteereistä, että mitä on niin kuin 6.0 transsukupuolisuus, 64.0 transsukupuolisuus, 64.8 muu sukupuoli-identiteetin häiriö kautta sitten transgender, joka on otettu sinne sillä tavalla, että sillä on ollut mahdollista saada sitten tarvittavia hoitoja, mitä on taas näitä myönteisiä puolia. Mutta sitten toisaalta siinä tulee mukana, että se onkin sitten otettu sinne diagnoosiksi. Siellä on ollut tässä 64.8 niin ajatus siitä, että ei ole nainen eikä mies. Jolloin siinä määrittelyn piirissä ei ole esimerkiksi ollut se, että millä tavalla mä määrittelen oman sukupuolen, tai se ei ollut niin riittävän kattava siihen. Olen ottanut puheeksi, että kun mä olen sekä nainen että mies, että enemmän on monipuolinen ihminen, niin että millä tavalla se huomioidaan siellä, jolloin jos ne kriteerit olisivat sellaiset, että ne ikään kuin sulkee ulos ja menee sinne 64.9 puolelle, että määrittämätön sukupuoli-identiteetin häiriö, niin sillä ei voikaan saada sitten niin tarvittavia hoitoja. Jossain kohtaa, kun oli nämä palkosuositukset, niin siellä oli sitten otettu monisukupuolisuus mukaan sinne ja laitettu muun sukupuolisuuden niin kuin, alle tavallaan, mikä oli
taas se kuvaa tätä niin kuin ristiriitaista suhtautumista, niin kuin, että toisaalta se avaa niitä toimintamahdollisuuksia, että voi saada hoitoja, mutta sitten siinä on se niin kuin, patologisoinnin aspekti. Niin kuin, Kiitos. Ja Tanja? Joo, tässä mentiin vähän jo eri näkökantaankin Santran kautta, mutta mä ajattelin vielä palata tuohon Piin puheenvuorossa, koska se mun mielestä siinä on, se on niin kuin ehkä se ydinkysymyksiäkin, tässä puhutaan tästä medikalisaatiosta. Ja erityisesti nyt kun meillä on vielä tämmöinen historiallinen tilanne, niin tietysti täytyisi nähdä sinne taaksepäinkin, miten ollaan menty. Ja se, että me oltiin niinkin myöhässä Suomessa, kun vuonna 2003 1. tammikuuta astui laki, kun naapurimaassa Ruotsissa tuli 72 1. tammikuuta ja Saksassa 81. Voidaan myös kysyä, että miksi Suomessa on odotettu niin pitkään. Ja tiedetään, että meillä on vuonna 1988 oli se hallinto-oikeuden tapaus, jossa annettiin mahdollisuus korjata juridinen sukupuoli ja nimi transnaiselle. Ja oli kastraatiolainsäädäntö ja muuta vaikeita. Tämä on tullut tässä edellä ja tulee varmasti muissakin puheenvuoroissa, ehkä me ei niinkään mennä niihin, mutta se on hyvä niin kuin pohjana miettiä sitä, että meillä on ollut aika stigmatisoitu koko kysymys ja myös näin niin kuin transhenkilön näkökannasta se on ollut hyvin vaikea. Mä itse tullut 84 julkisuuteen ja muistan 91 käyneen niin psykoanalyysissä 91-92, niin tämän psykoanalyytikon vastaus oli, että kasvata parata, niin pääset eroon niistä näkemyksistäsi. Niin se oli niin kuin, se heijastaa sitä aikaa, että se oli hyvin niin kuin ikävä tai stigmatisoiva se hänen vastauksensa ja siitä ei sitten keskusteltu enempää, vaikka se oli periaatteessa niiden silloisten ongelmien taustalla ja ne sitten vaan otettiin työuupumuksena ynnä muuta esille. Mutta mun mielestä jos sitten mennään tähän nykytilanteeseen, jota ehkä tässä paneelissa paremmin keskustellaan, niin silloin se on sterilisaatio on tietysti se, että se on ihmeellistä, että sillä ei ole tehty mitään, vaikka siitä on Suomi saatu nuotin sekä EU:ltä että YK:lta. YK:lta tuli tänä talvena taas siinä, että ei sitä ole tehty niin yhtään mitään sen asiaa. Että nyt meillä on vihdoinkin toimikunta, mutta mennään niin semmoisen vaikeamman kautta täällä. Ja sitten toinen on se, että meillä on tämä, josta piirretty hyvin esille myös tästä hoitoasetuksen näistä ihan niin sanotaan ihmisoikeusrikkomuksista, esimerkiksi tosielämän koen, jossa henkilö joutuu elämään toisessa sukupuolessa kuin mitä virallinen sukupuolen toinen mitä on. Ja sehän aiheuttaa siis ihan konkreettisia tilanteita, jossa on syrjintää ja jopa vaaratilanteitakin saattaisi varsinkin matkoille mentäessä. Ja myös muuallakin, ja niistä on hyviä esimerkkejä, esimerkiksi lipun tarkastuksista ja muista, niin nämä on niin tämmöisiä asioita, että miksi ei niille ole tehty mitään. No nyt toivottavasti saadaan jotain aikaiseksi, mutta ne on tätä historiaa, sen kanssa jouduttu elämään tässä omakohtaisesti 30 vuotta, ja se siirsi tietysti omaakin aloittamista aika monta vuotta eteenpäin, kun oli semmoinen tilanne, mitä on. Mutta toisaalta sitten täytyy sanoa, että se on myös semmoinen tilanne, että me tarvitaan se medikalisaatio jossain mielessä, että me haluamme ne hoidot, tai ne, jotka haluavat ne hoidot. Kaikkihan eivät halua hoitoja, niitä pitää voida saada. Ja siinä mielessä on tietysti hyvä, että Suomessa on julkinen terveydenhoito, mutta sitten voidaan myös kyseenalaistaa se, että miksi se on vain julkinen, että lopussa kaikissa muissa Länsi-Euroopan maissa on myös yksityiselle sektorille avattu toimijamahdollisuudet tässä, mitä Suomessa ei ole tehty. Ja päinvastoin meillä on jopa nyt ihan tältäkin vuodelta esimerkkejä, kuinka esimerkiksi hormoneja määränneille lääkäreille on asetettu sitten asia toimiluparajoituksia, joka on aivan käsittämätöntä, että länsi-eurooppalaisessa maassa tehdään tällaista. Ja sitten kun ajattelee, niin kun verrataan Suomen tilannetta Eurooppaan, niin niissä maissa, joissa on vielä jonkinlainen psykiatrin lausunto tai muu vaatimus, niin ne on yleensä sellaisia, että käyt yksityisellä tai julkisella psykologilla tai psykiatrilla yhden kerran ja saat sen lausunnon, sitten se menee siitä eteenpäin. Eikä mitään vuoden tutkimuksia, joka myös voidaankin asettaa hyvinkin mun mielestä ainakin kyseenalaiseksi, että onko niihin mitään tarvetta, koska me tiedämme, että se, mitä sukupuolta kun henkilö kokee olevansa, sitä ei voida millään lääketieteellisellä tutkimuksella edes selvittää. Sen tietää vain henkilö itse, ja tämä on ihan fakta, joka on
olemassa, niin miksi sitä sitten tehdä? Ja tehdään pitkiä tutkimuksia siitä, että oletko riittävän terve, että sinä voit saada diagnoosin, että olet sairas ja saat hoitoja. Niin tämä on niin kuin aika absurdi tilanne, mikä meillä on. Mä haluaisin nähdä. Ja sitten tietysti se, että itse asiassa me ollaan menty huonompaan. Viime vuoden palkon suositukset taas huonosi meidän tilaa, erityisesti transnaisten osalta, jossa rinta-augmentaation saanti asetettiin hyvin kyseenalaiseen valoon ja verrattiin niin cis-naisten tilaan siinä, vaikka se ei sitä välttämättä ole. Ja sitten tietysti muun sukupuolisten osalta meitä ei saa unohtaa tässä, niin se ohjeistus on mikä on. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että joutuu kertomaan epätotuuksia transpuolella, jos haluaa hoitoa. Aika ikävä asia. Joo, siis yksi asia, mikä on noussut paljonkin viime aikoina julkisuudessa, on nimenomaan tämä hedelmättömyysvaatimus. Ja usein sitä sanotaan, että no käytännössähän sitä ei enää ole, koska siis aina käytännössä nykyään todetaan, että jos olet aloittanut hormonit ja olet ollut niillä niin kuin puoli vuotta tai vuosi, mä en muista kumpi se on, niin se riittää siihen. Ja tämä toimiikin hyvin lainausmerkeissä niin kuin silleen, että käytännössähän siis en itse ole kuullut kestään, joka olisi joutunut menemään johonkin niin kuin lääketieteelliseen kastraation tai sterilointiin, mutta tässä kohtaa toisin taas esiin sitä, mihin törmää nimenomaan vertaistyötä muun sukupuolisten, ja niin kuin, nyt kun muun sukupuolisuudesta puhun kaikesta niin kuin epäbinääristä, ehkä käytän mieluummin termiä epäbinäärinen, niin on se, että jos sä haluatkin jotain hoitoja, mutta sitten sä et halua hormoneja, niin se tuo sen ongelmatiikan, koska se meidän hoitoprosessi, joka on hyvin niin kuin semmoinen lineaarinen putki, miten se on suunniteltu viime aikoina, niin olettaa, että nämä asiat tapahtuu ennen tätä asiaa, nämä asiat tapahtuu ennen tätä asiaa, jolloin jos sä et haluakaan niitä hormoneja, mutta haluaisit esimerkiksi sukuelinkirurgiaa, niin siinä kohtaa sitten tullaan siihen, että miten tämä sterilisaation sukuelinkirurgia on ehkä siitä huono esimerkki, että siinä helposti lisääntymiskyky menee lähtökohtaisesti muutenkin, mutta siis lähtökohtana se, että koska meillä on niin lineaarinen se hoitojana, niin tietyssä kohtaa tulee vastaan se, että jos sä haluat tämän tietyn asian, sun täytyy olla suorittanut tämä tietty asia, ja siinä kohtaa voidaan tulla siihen, että no miten sä sitten toteat hedelmättömyytesi, ja entäpä jos et haluakaan olla hedelmätön, mutta haluaisit vaikkapa korjata sun juridisen ton sukupuolimerkinnän vaikka henkilöpapereissa, no sitten tullaan laissa vastaan, ja näitä ei ole kauheasti, mutta nämä ei ole mitenkään ainutlaatuisia tilanteita kuitenkaan ihmisille, ja sen takia on tärkeää huomioida se, että vaikka niin kuin 95% potilaista, tai no potilas on ehkä huono sana, transihmisistä tämä on niin kuin menee sille mahdollisimman matalalla kynnyksellä kaikki eteenpäin, niin sitten siellä on aina niitä tapauksia, joissa juututaan johonkin tämmöiseen juridiseen jäämään historiasta. Kiitos. Tässä on muutamaan otteeseen on mainittu tämä kansainvälinen luokitus ICD-10 ja nyt on jo hyväksytty ICD-11. Haluaisiko joku kertoa tästä, että mikä tämä muutos, mikä näihin liittyy, niin mitä se merkitsee? Olisiko siellä Helena tai yritä katsoa. Helena, otetaan sun kommentti tähän. Joo, siis toi ICD-11 tuo muutoksen siihen, että transihmisten diagnoosiluokka, inhoan tätä termiä myös hoitajana, niin siirtyy pois psykiatrian alta ja seksuaali- ja lisääntymisterveyden alle, jolloin me ei enää puhutakaan siitä, että transihmisten diagnosointi olisi ns. Psykiatrinen juttu, ja tämä tuo
tällä hetkellä myös Suomeen sen ongelman, kun transihmisten tutkimukset ja diagnosoiminen on keskitetty psykiatrisille poliklinikoille ja heiltä periaatteessa lähtisi toimivalta siinä kohtaa, kun ICD-11 saadaan käännytettyä ja koulutettua lääkäreille, kun me siirrytään seksuaali- ja lisääntymisterveyden alle. Ja ymmärtääkseni transpolit eivät myöskään ole tähän millään tavalla varautuneet, että saisivat itsensä seksuaali- ja lisääntymisterveyden alle, vaan odottavat, että koska tämä muutos astuu voimaan, niin sitten mietitään, että mitä sitten tehdään. Kiitos. Eli tämä ICD-11 mukana tuoma ainakin jonkinasteinen sukupuolen moninaisuuden depatologisointi, niin se ei tosiaan näkynyt vielä niissä esimerkiksi tämän PALKon eli palvelukeinovalikoiman hoitosuosituksissa, mitä viime vuonna julkaistiin. Ja tätä transjärjestöt ja muut toimijat on pitänyt kovasti esillä tarvetta ikään kuin suuntautua tähän uuteen luokitukseen. Mutta Sandra, sulla on siellä puheenvuoropyynti. Ole hyvä. Joo, on vähän tähän ja hieman tuohon aikaisempaankin kysymykseen vielä. Aikanaan kun olen kliinisen psykologian loppukokeessa ollut, niin olen ottanut siellä erikoistumisaiheeksi Undiagnosing Gender, eli Judith Butler on tuossa Undoing Gender-teoksessaan niin käsitellyt tätä niin kuin aihepiiriä, depatologisointia toisaalta ja sitten toisaalta sitä, että miten saadaan varmistettua niin, että niin kuin hoitojen kustannukset järjestetään yhteiskunnassa, joka on vielä toisaalta cis- ja heteronormatiivinen ja sitten kuitenkin on tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuslait ja tämmöisiä arvoja, mihin niin kuin pyritään yhdessä, se, että millä tavalla ne järjestetään ja mahdollistetaan, niin esimerkiksi Terapiatalo Kuussa niin mä työskentelen ihmisten kanssa, joille tasa-arvo ja yhdenvertaisuus ja ihmisten monimuotoisuus on tärkeitä ja sukupuolen, seksuaalisuuden ja suhteiden moninaisuuden fokuksilla. Ja tämä on esimerkiksi yksi tapa, missä me pystytään niin kuin, yhteistyötä tekemällä, milloin niin kuin se medikalisaatio on niin kuin hyvä asia siinä mielessä, että on mahdollista saada maksusitoumuksia esimerkiksi transsensitiiviseen lyhytterapiaan, joka on semmoista, että mitä niin kuin, transihmiset myöskin voi ihan itse haluta omilla tavoitteillaan. Ja se on semmoinen palvelu, mitä ei yhteiskunnassa sitten ole järjestettynä toisaalta niin kuin muualla. Et jos ajattelee vaikka perheneuvoloita, ja tässä oli puhetta niin kuin, tästä pakkosteriloinnista ja sitten niin kuin perhesuhteista. Et jos ajattelee, että me kaikki kuitenkin ollaan veronmaksajia, niin minkälaisia palveluita sateenkaari-ihmiselle tarjotaan. Että se on niin kuin ihan perusteltua, että on mahdollisuus valita ja ihan itse määrittelyn kautta saada tässä yhteiskunnassa, niin kuin se on järjestetty tällä hetkellä, niin tarvittavia hoitoja niin, että toimintamahdollisuudet yhteiskunnan kansalaisena turvataan. Vielä oli joku, niin siis tähän yksityisen niin kuin, puoleen ja sitten siihen, että mitä mahdollisuuksia on saada missäkin järjestyksessä, niin tulee mieleen tämmöinenkin, että esimerkiksi jos joku haluaisi vain mastektomian, niin Briteissä, vaikka sielläkin systeemi kyllä on sillä, että kestää, mutta että siellä on kuitenkin niin kuin esimerkiksi kirurgeja, jotka on selkeästi erikoistuneet juuri näihin kirurgisiin toimenpiteisiin. Mikä on sitten myös niin kuin yksi kysymys, että millä tavalla on sitten tietoa ja mahdollisuuksia yksityiseltä puolelta tarvittaessa sitten hakea hoitoja, tai millä tavalla se järjestetään sitten taas kysymys tähän hedelmällisyyteen liittyen, että hedelmöityshoidot, että sekinhän on yhteiskunnan taholta kuitenkin järjestetty ja semmoinen niin kuin kehoon liittyviä asioita, joita voi valita tai olla valitsematta. Kiitos. Tässä vaiheessa muistutan, että yleisöllä on mahdollisuus tehdä kysymyksiä keskustelijoille. Tässä nyt meillä on vielä vartti tätä keskustelua aikaa, mutta esitän nyt vielä kaikille meidän keskustelijoille sellaisen kysymyksen, että minkälainen olisi näkymä
vain myönteiseen medikalisointiin tulevaisuudessa? Tai miltä näyttäisi semmoinen maailma, jossa olisi vain myönteistä transihmisten ei-binäärien medikalisointia? Aloitetaan vaikka Piistä. No, mä lähtisin nimenomaan siitä, mihin tavallaan DSM-11 onkin painottunut, että nimenomaan hoidetaan dysforiaa, eli hoidetaan sitä, niin kun, jos puhutaan medikalisaatiosta, niin nimenomaan hoidetaan sitä kehodysforiaa, joka on sitä, mikä vaatii medikalisaatiota, ja sitten siitä erotetaan ne muut, mikä esimerkiksi on Ruotsissa ja itse asiassa muistaakseni muissakin Pohjoismaissa on jo normi, että esimerkiksi juridisen sukupuolensa voit korjata ihan vaan käymällä maistraatissa tai vastaavassa palvelutahossa, ja että sitten tässä medikaalisessa prosessissa keskitytään siihen kehollisuuteen. Kehollisuuden ja psykologian suhde tietysti on aina semmoinen hyvin yksilöllinen ja muu, että ei tietysti pidä unohtaa sitäkään, mutta mä myöskin poistaisin nimenomaan sitä psykologisen portinvartijuuden syvyyttä siitä, että on kuullut niin kuin tapauksia, joissa on niin kuin silleen, että sulla on näitä traumoja aikaisemmasta elämästä, vaikkapa niin kuin pahoinpitelyn takia ja muuta, niin ei me kyllä nyt oikein sua voida tutkia, koska mitä jos tämä onkin reaktiota siihen. Ja nämä alkaa, siis mä ymmärrän sen logiikan, mikä alun perin siinä on, siinä ajatuksesta, että että kukaan ei lähde niin kuin epätoivottavassa mielentilassa hoitamaan näitä asioita, mutta se on viety aika äärimmilleen siitä, että tyyli, jos sulla on mitä tahansa historiaa mielenterveysongelmista, niin se katsotaan heti niin kuin, se lasketaan sua vastaan, ja siinä on senkin lisäksi, että se vaikeuttaa ihmisten pääsyä tarvittaviin hoitoihin, niin se myöskin aiheuttaa tosi voimakkaita henkisiä kynnyksiä siihen prosessiin lähtöön, vaikka se olisi niin kuin elämänlaadun ja jopa elämän jatkuvuuden kannalta joskus äärimmäisen tärkeää, ja se on ongelmatiikka, mitä nykyisessä hoitoprosessissa ei oteta huomioon millään tavalla. Kiitos. Sitten Helena. Tuossa Pii vastasi jo aika kattavasti tähän, että millainen se maailma olisi. Itse vielä toivoisin, että semmoisessa maailmassa, jossa medikalisaatio olisi pelkästään myönteistä, niin jos ollaan pelkästään julkisen palvelujärjestelmän varassa, niin julkisella palvelujärjestelmällä olisi oikeasti resursseja hoitaa ihmisiä, eikä venyttää tutkimusjaksoja resurssien puutteen takia 1,5 ellei 2 vuoteen, ihan vaan, että saat lähetteet tarvitsemiisi hoitoihin. Tai sitten, että olisi mahdollista saada yksityiseltä apua vähän nopeammalla aikataululla, vaikka sitten vain puhtaasti omakustanteisesti. Että saadaan niin kuin kaikille ihmisille heidän tarvitsemansa hoidot ja heidän haluamansa hoidot, että he tuntevat olonsa hyväksi ja pystyvät toimimaan yhteiskunnassa oikeanlaisesti ja täysipainoisesti. Kiitos. Kiitos. Mites Tanja? Joo, tässä on todellakin ihan kattavia näkökantoja nämä 2 edellistä puhujaa, mutta mä olisin niin lisännyt tähän sen, että kuitenkin meillä on julkinen terveydenhoito, jota aika tiukasti sen mahdollisuuksia antaa sitä hoitoa säätelee tämä palveluvalvontaneuvoston ohjeistus, ja sieltähän sanottiin esimerkiksi meille järjestöille, kun kävimme kuultavana, oliko se toissa vuonna, että eksplisiittisesti, että hoidot eivät ole kuin valintamyymälässä valittavia asioita, ne täytyy perustua johonkin tarpeeseen, ja joka on niin kuin todennettu sitten. Ja tämä on itse asiassa tämä on totta kai ymmärrettävä, että ei sitä voi marssia niin lähimpään terveyskeskukseen ja vaatia tiettyjä hoitoja, vaan se täytyy olla jollain tavalla perusteltua. Mutta se, miten se tänään tapahtuu, niin sehän on absurdi tilanne. Ja tässä nimenomaan ehkä tämä kritiikki tuleekin nyt sinne transpolien suuntaan, että ylipsykologisoidaan
koko asia, että se on tavallaan ymmärrän ihan niin kuin Pii sanoi sen, että on haluttu varmistaa, ettei nyt joku lähde tästä 1-2 vaatimaan jotain hoitoja. Juridisen sukupuolenhan saa aina korjattua, niin kuin nimenkin saa korjattua, ja tässä meillä on aina prejudikaatti nuorten osalta on varsinkin tämä nimilaki, jossa 15-vuotias saa itse muuttaa nimensä myös toisen sukupuolisen mukaiseksi, kun ilmoittaa, että elää ympäri vuorokauden transhenkilönä, niin se riittää yksi lause sinne. Niin samalla tavalla tässä sitten tulee niin kuin mieleen se, että miten me sitten lähdetään rakentamaan sitä tulevaa positiivista medikalisaatiota. Se täytyy olla, mutta totta kai siihen tarvitaan sitten jonkinlainen lähete. Ja tässä tulee ICD-11 tai DSM-11 implementoinnin osalta tietysti sitten, että mitenlainen uusi hoitoasetus tulee olemaan, että psykiatrian poistuu siitä, niin se on sitten tietysti keskusteltava jossain sitten gynekologian kanssa tai vastaavan kanssa niistä tarpeista saada. Ja siinä tulee tietysti potilaan oma rooli tulee kohoamaan siinä mielessä, mutta en mä näe sitäkään ongelmana. Ei se ole niissä maissa ongelma, jossa tällä hetkellä jo tämä toimii. Tuossa oli aika kattavaa luettelua. No Ruotsissa nyt ei ehkä vielä, siellä on vielä 72 vuoden laki, sen kaatu se heidän uusi lakinsa kokonaan siellä, mutta sielläkin se on yksinkertaistettu niin, että yhdelle psykologille, kun menee, niin saat lausunnon siitä. Ja sitten lähettää se jonkin valtion toimikunnalle, joka hyväksyy sen kuukausi, jos on kokouksessa, niin juridinen status muuttuu. Ja sen jälkeen voi mennä sitten paikallisen terveyskeskuksen kautta eteenpäin hoitoprosessissa niin kuin jonkun muun hoidettavan tekijän kanssa. Tai ihan mitä tahansa, vaikka olisi joku jalkavamma tai muuta, niin samalla tavalla se tietty prosessi lähtee sitten siitä liikkeelle, jota tutkitaan sopivin keinoin. Mutta meillä on niin kuin hirveä iso uudistamisen tarve kyllä tässä, että tämä nykyinen on niin stigmatisoiva myös, että ihan niin kuin tässä tuli esille, että myös ihmiset eivät uskalla lähteä koko prosessiin, kun pelkävät. Tämä tulee erityisesti nuorten osalta esille, että nuorisopolit eivät keskeytän ja pyydän, annan seuraavalle puheenvuoron vielä, mutta vielä ehditään jatkaa. Kiitos. Sandra vielä. Olisiko sinulla vielä tähän lisättävää? Joo, mä kompaan edellisiä puhujia kanssa ja pidän sitä tärkeänä, että medikalisaatio olisi erotettuna juurikin tästä niin kuin, juridisesta tai niin kuin virallisesta sukupuolimerkinnästä sillä tavalla, että mahdollisimman nopeasti olisi mahdollista, jos haluaa, niin käydä virallisen sukupuolimerkinnän muuttamassa, ja että siellä olisi useampikin mahdollisuus ilman, että esimerkiksi jos on myös ammattitanssin opettaja ja sateenkaaritanssia kautta transtanssia, niin Suomen tanssiurheiluliiton säännöt esimerkiksi ei mahdollista mulle osallistumista kisoihin, mikä olisi mahdollista tämän niin kuin koko prosessin kautta, että jolloin jos kävisin koko diagnosointiprosessin ja pakkosterilisoinnin ja tosielämän testin ja sitten vielä siihen tupladiagnoosit päälle, ja täytyisi nimenomaan olla tämä transsukupuolisuusdiagnoosi, eli binäärinen NS-vastakkainen sukupuoli olisi sitten se, jonka kanssa mä voisin tanssia sitten näiden niin kuin käytännön määritelmien mukaan, mutta silloin voisin käydä muuttamassa sen sukupuolimerkinnän. Mutta että esimerkiksi jos nämä olisi erotettu, niin voisin käydä muuttamassa sen ja osallistua kisoihin. Tämmöinen käytännön esimerkki. Kyllä. Kiitos. Ja tässä näkyy taas, että miten se medikalisaatio vaikuttaa myös näkyy sitten muilla elämänaloilla. Piillä oli vielä pari hyvin lyhyttä lisäystä tähän kohtaan ja sitten mennään yleisökysymyksiin, joita tuohon on tullut jokunen. Joo, siis ihan siihen halusin kommentoida, että mäkin siis ehdottomasti kannatan tätä, että yksityiselläkin saisi hoitoa tai lähetteitä, joskin se ei missään nimessä saisi sitten muodostaa sellaista 2 kerroksen väkeä asetelmaa, missä niillä, joilla on resurssit, niin pääsee nopeammin kuin ne, jotka joutuu sitten jumittamaan, koska tutkitusti transihmisillä ja muilla vähemmistöillä on paljon enemmän esimerkiksi taloudellisia ongelmia niiden aseman takia. Ja toinen on sitten se, että
monessa maassahan on myöskin käytössä tämmöinen informed consent, eli niin kuin olet tietoinen siitä, mihin olet lähtemässä ja sitten pääsee nopeammin näistä. Että toisaalta sitten voidaan kysyä, että vaikka itsekin sanoin, että se on ymmärrettävää, että ei nyt anneta noin vaan niitä hoitoja, mutta sitten jos olet aikuinen ihminen, niin saahan aikuiset ihmiset tehdä vaikka mitä omalle keholleen, jos sen tekee, ja jotka ovat myöskin yhteiskunnalle aika kalliita, jos mennään niin raadolliselle tasolle, niin minkä takia tätä kohdellaan niin eri tavalla, niin sekin on mun mielestä kysymys, joka olisi hyvä esittää. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt täällä on yleisökysymyksiä, ja ehkä ensimmäinen täällä liittyy tähän ICD-11 voimaantuloon. Onko tässä nyt transtoimijoilla muistikuvaa, tietoa siitä, että missä vaiheessa ICD-11 otetaan käyttöön Suomessa? Sieltä ainakin Helenalta tuli heti kommentti. No siis, tällä hetkellä arvio siitä, että koska se saataisiin käyttöön johtuen suomentamistyöstä ja suomentamisen haasteista, olisi alkuvuodesta 2022, mutta sen piti tulla käyttöön jo alkuvuodesta 2021, ja se ei ole tullut vielä käyttöön, koska ainakaan meillä sairaalassa ei vielä käytetä ICD-11, vaan ihan ICD-10 mennään, ja olen hieman henkilökohtaisesti skeptinen sen suhteen, että saadaanko sitä edes vuonna 2022 voimaan, että ehkä 2023 voisi tulla. Okei. Ja täällä on sitten jatkokysymys tähän liittyen, että missä vaiheessa olisi odotettavissa sitten tämmöiset ICD-11 mukaiset käypähoitosuositukset, eli hoitosuositukset päivitettäisiin niiden mukaiseksi. Tanja. Sehän on aika mahdotonta antaa vastausta. Annan niistä, mitä Helena äsken sanoi, niin Suomi tulee todennäköisesti tekemään poikkeamaan tähän ilmoituksen WHOlle, tähän ICD-luokitukseen, koska STM ei olisi aloittanut varsinaista työtäkään vielä. Se on iso käännöstä ja sitten se pitää implementoida kaikki mahdollisiin tietojärjestelmiin, joita terveydenhuolto käyttää ja sairaanhoito käyttää. Niin milloin sitten tähän päästään, se on sitten palkon seuraava asia. Siitä on asetettukin järjestöjen osalta kysymys palkolle, että onko tähän lähdetty varautunut, että siihen ei saatu mitään vastauksia, niin voidaan olla jossain tulevaisuudessa. Kyllä, kyllä. Täällä on muutama kysymys. Miten transsukupuolisuuden diagnosoinnissa otetaan huomioon sukupuolidysforia vs. euforia? Eli onko vaatimuksena aina dysforian kokeminen ja annetaanko positiiviselle kokemukselle oman sukupuolen tunnistamisesta mitään painoarvoa? Tämä oli erinomainen kysymys. Mitä meidän asiantuntijapaneeli? Olisiko Sandra sulla tähän? Juurikin ajattelen, että tosi hyvä kysymys ja sen painottaminen varmaan olisi ihan hyvä ja hyvä muistaa, mutta onhan siellä tietysti se niin kuin, sukupuolen kokemus ja sukupuolen ilmaisu, ehkä elämänkaarihaastattelut ja tämmöiset, että missä niin kuin, kuitenkin on niin kuin, voihan sen ajatella mahdollisuutenakin kertoa niin kuin omasta kokemuksestaan ja niin kuin elämän tarinastaan, jolloin voisi ajatella, että kyllä siellä nekin kuullaan nämä sukupuolieuforian kokemukset siellä niin kuin mukana. Kiitos. Otetaan vielä yksi yleisökysymys. Aikooko Suomessa jokin taho vaatia meille pakkosteriloiduille korvauksia, jollaisia ainakin Ruotsissa on annettu? Tanja, ole hyvä. Tämä on hyvä kysymys. Varmasti ehkä järjestät jossain vaiheessa, tai todennäköisesti ei pidetä varmana mitään, mutta ryhtyvät tähän. Ensiksi kuitenkin on saatu meille oikeudenmukainen translaki ja transhoitoasetus, ja nämä näin. Se ei varmasti ehkä ajankohtainen eikä edes hyväkään, että lähdetään tässä vaiheessa vielä tämmöisiä hakemaan, koska siihen ei voi olla juridista perustettakaan, kun on vielä voimassa se sterilisaatiovaatimus. Sitten kun se on Ruotsissa on 23 000 € oli korvaus kaikille, jotka sterilisaatioon varmaan. Ja ymmärtääkseni Ruotsissa korvaus maksetaan nimenomaan pakkosteriloinnista, eli siellä ei ole kyse siitä, että on lisääntymiskyvyttömyys pitänyt todistaa esimerkiksi hormoni, vaan nimenomaan siitä, että on tehty tämä sterilointitoimenpide.
Olisiko joku muusta järjestöstä halunnut tätä vielä kommentoida? Mä en nähnyt äsken, että oliko siellä puheenvuoropyyntöjä. Ei. Tämä on selkeästi asia varmaan, mihin varmaan palataan. Uskon, että transjärjestöissä ja uskon, että sateenkaarikentällä laajemmin jossain vaiheessa. Tässä vaiheessa täällä niin kuin kommenteissakin näkyy, niin tarvitaan todella paljon, pitää vielä tehdä työtä sen eteen, että tämä patologisointikäsitys tai patologisointi ja siihen perustuva ajatus transihmisyydestä, sukupuolen moninaisuudesta häiriönä, että sitä saadaan vastustettua. Ja vielä mietin, että mitä tässä puhuttiin esimerkiksi tähän uuteen ICD:hen liittyen, niin se mitä vielä tarvitaan on se, että sitten siellä tapahtuu siellä terveydenhuoltohenkilökunnan, on sitten lääkäreistä, hoitohenkilökunnasta kyse, psykologeista, niin varmaan siellä tarvitaan vielä hyvin paljon sitä asiallista tietoa ja tämmöiseen niin kuin myönteiseen medikalisaatioon liittyvää tietoa ja toisaalta paljon enemmän tietoutta transihmisyydestä ja ei-binääreistä ihmisistä myös. Meillä on justiinsa, oliko Santralla ihan lyhyt kommentti, jos odotetaan se ja sitten päätetään tämä keskustelu. Laitatko mikin päälle? Niin siis mietin vielä näitä toisaalta psykologiaa, toisaalta psykiatrian puolta, että jos on niin kuin mielenterveysongelmia, taikka sitten jos positiivisen niin kuin psykologian kautta, niin voisi ajatella, että miten niin kuin elämänlaatua voidaan parantaa ja mitä niin kuin, millaista on kenenkin kohdalla onnellinen elämä ja mitä sen eteen voidaan tehdä ja miten voidaan tukea ja järjestää niin kuin psykososiaalista tukea erilaisissa elämäntilanteissa. Mutta ihan näistä eri diagnooseista ja päällekkäisyyksistä ja sitten semmoisista niin kuin tupla- tai niin kuin standardeista tavallaan, mitä on transihmisille, jos niin kuin, verrataan toisaalta cis-ihmisiin, että mitä niin kuin odotetaan ihmiseltä, niin aika niin kuin voi olla kovat vaatimukset. Mutta että tähän niin kuin viivästyttämiseen, niin siihen, että jos on vaikka marginalisointiin liittyvää stressiä ja jos sitä on niin kuin pitkään ja hyvin voimakkaasti ja niin edelleen, niin jossain kohdassa voi tulla uupumus tai vaikkapa masennus. Ja näitä erilaisia niin kuin NS-päällekkäisyyksiä voi olla, mutta eihän niiden tarvitse tavallaan sen niin kuin prosessin kuitenkaan sulkea toisiaan pois, että voidaan niin kuin sekä tukea että edetä prosessissa. Ja se on tärkeää, että se on mahdollista. Mutta siis esimerkiksi liittyen noihin normeihin, niin autismikirjohäiriöt, tai nämä diagnoosit, joita ollaan myöskin muuttamassa, niin se on jännittävää, että siellä on kuitenkin tämä, niin kuin, jos ajatellaan niin kuin keittiö tai keittiöpsykologisesti tai keittiöpsykiatrisesti, niin sitä, että siellä on niin kuin kyse tämmöisestä, että voidaan kuvitella, että ihminen ei ymmärrä normeja, vaikka ei ymmärretä cis-normeja tai heteronormeja. Ja sitten siinä kohtaa saatetaankin ruveta niin kuin diagnosoimaan autismikirjoa ja viivästyttää sitten sitä niin kuin, prosessia. Suomessa ehkä enemmän nojataan tavallaan tähän niin kuin psykiatriaan ja sitten translaki on myöskin erilainen kuin mitä esimerkiksi Hollannissa. Jännä tuommoinen tutkimus, joka tuossa hiljattain nousi esille, niin oli tämmöinen tieto, että Hollannissa, oliko se nyt 7,8%, kun transihmisillä on diagnosoitu autismikirjo, ja sitten Suomessa se oli 26%. Se on aika mielenkiintoista, että se on niin suuri ero, ja että sitä olisi mielenkiintoista niin kuin tutkia, että mihin se liittyy. Että jos ajatellaan tätä ylidiagnosoimista vaikkapa, esimerkiksi skitsofreniaa aikanaan on ylidiagnosoitu mustille ihmisille ihan pelkästään rasismin vuoksi, niin se, että millä tavalla siellä vaikuttaa niin kuin cis- ja heteronormatiivinen ajattelu vaikkapa
siinä, että kuinka sitä lähdetään diagnosoimaan, niin tämä ehkä semmoisena yhtenä esimerkkinä. Kyllä, kiitos. Ja hyvä esimerkki siitä, miten paljon tästä voitaisiin teemasta keskustella lisää, minkälaisia uusia näkökulmia löytyy. Kiitos tosi paljon teille meidän asiantuntevalle paneelille, keskustelijoille teidän näkemyksistä, myös kiitos yleisökommenteista. Mä toivon, että jossain vaiheessa päästään järjestämään keskustelua nimenomaan tästä transihmisyyteen ja sukupuolen moninaisuuteen liittyvästä euforiasta. Ja kunhan ollaan saatu korjattua näitä ihmisoikeusloukkauksia, mitä meillä Suomessa edelleen valitettavasti on. Mutta kiitoksia teille kaikille mukanaolosta tässä ensimmäisessä jaksossa tänään, ja nyt on aika pitää pieni lounastauko, eli meidän ohjelma jatkuu tuossa kello 12, ja sitten on vielä 3 kiinnostavaa keskustelua edessä. Kiitoksia teille kaikille, ja hyvää taukoa.